Duo Osmo. Mun nimi on Ismo. Ei, sä kuuntelet. Urpo! Mä arvasin sen. Emme mennä. Sä oot pettänyt mun tonttia. Helveti. Älä on mun sinisilmänä. Sinä turpa kiinni. Otas tosta. Noin. Sinne meni Osteri Ossi, joka näi sen Ossi. Ossi. Mä voitan noin sun kuulijaksi ihan mihin tahansa. Ihan koska tahansa. Ai selveti helveti. Mitä? Vaikutat vähän kireeltä. Okei. Okay. Ismo! Ai. Miksi sun pitää aina olla niin, että äreenä? Sinne meni! Ei, älä pelleile siellä! Uudeksi pelaaminen vois kyllä vähän jäisi. Se on ammattilaisen aseiden. Siitä vaan, pojat!